rauhan tervehdys. Tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Kyllähän täällä on monia tuttujakin sitten. Ja eri paikoista erilaisia veljiä. Joidenkin kanssa on joskus ottanut yhteenkin kommaan täällä. Ja toisten kanssa ollaan enemmän lohduteltu toisia. Mutta siinä on rauta hionnut rautaa ja Jumala on tehnyt meissä työtä. Mulla on semmoinen aihe tässä, kun veri puhuu parempaa. Ja mä otan täältä ensimmäisestä Pietarin kirjeestä, joka mä yllättäen tuossa kun lueskelin, niin täältä ihan alusta 1 Pietari 1, niin täällä on oikeastaan aika kuvaava varmaan sillekin joukolle, jota täälläkin nyt on runsaslukuisesti paikalla, niin täällä Pietari aloittaa tällä ensimmäisen kirjeensä. Pietari, Jeesuksen Kristuksen apostoli, valituille muukalaisille, jotka asuvat hajallaan Pontossa, Galatiassa, Kappadokiassa, Aasiassa ja Bityniassa. Täällä oli vissiin joku veli, en muista nyt missä istui veli, niin oli tullut tuolla vähän kauempaakin ja jotkut on vähän lähempääkin. Ja me asumme tällä hajannuksessa ja tämä kuvaa tätä meidänkin aikaa, että meitä on Jumala valinnut vähän sieltä sun täältä. Me saamme kuulla tuota todistustakin, miten veli oli sieltä huumemaailmasta pelastunut. Minä olen pelastunut tuolta matkapuhelinten ääreltä aikanaan Nokialta. Ja Jumala pelastaa meitä monenlaisista paikoista ja kuopista, toiset on ylempäneen. Toiset alempana, niin täällä sitten, mihin hän pelastaa meidät ja mihin hän kutsuu meidät, niin Pietari jatkaa tällä. Ja jotka Isän Jumalan edeltä tietämisen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta, tässä on pyhä henki, se työ, joka mies tekee, pyhä henki, hengen pyhittämisen kautta valitut Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellänsä vihmottaviksi. Lisääntyköön teille armo ja rauha. Ja tämä armo ja rauha lisääntyy tässä, kun Jeesuksen veri saa tehdä meistä työtä. Meidät on valittu verellä vihmottaviksi. Ja tästä veren voimasta minä haluan puhua tänään. Ihan tässä, kun raamattua tutkitaan, niin meillä on erilaisia käännöksiä. Ne käännetään vähän eri tavalla ja meillä on hyviä raamattuja, mutta semmoinen liberaali käännös kuin 92 vuoden raamattu, niin minä kehotan, että hankkikaa parempi raamattu. Se ei ole semmoinen, sanotaanko terävän miekka, se on vähän puumiekka ja puumiekalla ei tule oikein kuin mustelmia vaan. Mutta sitten hebrealaiskirjeestä mä otan tässä joitakin ajatuksia, muutamankin paikan. Ja tämä on valtava kirje, mä muistan, kun mä tulin uskoon ja luin raamattua, niin ensimmäinen semmoinen kirje, jota mä en oikein ymmärtänyt, niin oli hebrealaiskirje. Ja se on siitä erikoinen, että siellä tulee tämä Kristuksen uhuri, hänen verensä voima ja tämä hänen, miten hän käytti ne kaikki vanhan testamentin kuvat niistä uhureista, niistä eläinuhureista, niin ne tulee kirkkaasti täällä esille. Ja sen takia tämä on semmoinen asia, että välttämättä nuori uskovan ei ymmärräkään, mitä on Jeesuksen veren voima, ennen kuin sitä alkaa itse todella tarvitsee sinä uskovain. Ja täällä hebrealaiskirje 12 luvusta, mä otan muutamia jakeita täältä, jotka kertoo tästä vihimonta verestä, mitä se tekee. Ja täällä sanotaan näin jakeesta 24. Uuden liiton välimiehen Jeesuksen tykö, me olemme tulleet hänen tykö, ja vihmonta veren tykö, joka puhuu parempaa kuin Aapelin veri. Katsokaa, ette te torju luontanne häntä, joka puhuu. Sillä jos nuo, jotka torjuivat luotaan hänet, joka ilmoitti Jumalan tahdon maan päällä, eivät voineet päästä pakoon niin paljon vähemmän me, jos käännymme pois hänestä, joka ilmoittaa sen taivaasta. Huomaa, että tämä veri sanotaan, että se puhuu parempaa. Veri puhuu. Siellä, missä Kristuksen veri on esillä, siellä tulee aina puhutelluus. Ja se ei tarkoita, että me hoetaan vaan, että veri, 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 vaan että siinä sanomassa on Jeesuksen veren voima. Se on Jeesuksen verellä vihmottu. Niin tämä ääni saa meidät puhutelluiksi. Kristuksen veren ääni. Ja tänä päivänä on yhä enempi ääniä meidän ympärillä, jotka haluaa tulla meille opettajiksi. Media haluaa kertoa, miten sinun tulee ajatella. Politiikot haluaa kertoa, mitä sinä saat puhua. Mainokset haluaa kertoa, mitä sinun pitää ostaa.
Ja viihde-elämä haluaa kertoa, miten sinun tulee elää irstaaksi. Irstaasti. Ja näitä opettajia meidän ajassamme on yhä enempi. Ja samalla on murheellista nähdä, että tuo Jeesuksen pyhän veren ääni alkaa jäämään näiden muiden äänien taakse. Ja myös meidän elämässämme seuraamme uutisia. Ja tuosen veljien kanssa juteltiin tästä Trumpin tilanteesta Amerikan kanssa äsken. Ja ne kiinnostaa meitä kristittyinä, koska me näemme poliittisella puolella kuohuntaa. Monilla on siellä omalla työpaikalla ehkä kovat keskustelut, jos tullut YT-neuvottelut. Mä itse muistan, kun meillä oli irtisanomisaalto ja minä kävin, sanotaan aikamoisen myräkän lävite, kun minä näin tuo oma yritykseni, missä olin töissä, ei minun yritys, mutta se missä olin töissä, niin sen alas ajamisen, niin kuin varmaan monet seurasi. Näitä ääniä ja huolia tulee, jopa meidän sydämme oma äänikin voi olla semmoinen, että sekin peittää tuon Kristuksen veren äänen. Ja joku sinäkin olet tullut tänne, niin älä tänä iltana kuuntele, mitä Mattila puhuu, mitä Norolampi puhuu, mitä eihän nuo laulut sano, vaan kuuntele, mitä Kristuksen veri siellä takana puhuu näiden saviastioiden takana. Mitä Jeesus haluaa sinulle tänä päivänä puhua? Sinä et varmasti, ystävä, ole tullut turhaan tähän. Ja jotakin Jumala haluaa puhua sinulle tänä päivänä. Ja minä uskon, että aina me kuullaan veren ääni, joka tässä sanottiin, että se taivaasta asti ilmoitettiin, se kuuluu taivaasta valtaistuimelta tuo ääni. Meidän pitää määrätyllä tavalla suhtautua siihen vakavasti. Nimittäin kun tätä hebrealaiskirjettä mennään pari sivua taaksepäin, täällä puhutaan jälleen tästä verestä. Täällä sanotaan näin, tässä tuodaan niin kuin vanha ja uuden testamentin eroa, täältä 10. luvusta jakeesta, mistäkään mä otan, tuosta 26. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä. Vaan hirmuinen tuomio-odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustaja. Joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta kahden tai kolmen todistuksen nojalla kuolema. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen sen luulettekaan ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty ja pilkkaa armon henkeä. Tässä puhutaan, että voidaan pitää epäpyhänä liiton veri. Se pyhä ja epäpyhä on vähän semmoisia outoja sanoja meidän kielessä, niitä käytetään vähäsen, mutta epäpyhä tarkoittaa, kun pidetään tuota verta epäpyhänä, että sitä ei pidetä enää erikoisena. Sitä ei pidetä enää ainutlaatuisena ja sitä ei pidetä enää välttämättömänä. Koska pyhä on jotakin tämmöistä, mitä ei ole maailmallista, jotakin mitä tämä maailma ei tarjoa. Sinun on turha odottaa, että kun avaat jonkun Ylen tai luet Iltalehen, että siellä puhuttaisiin Jeesuksen veren puhdistavasta voimasta. Siellä voidaan puhua vaikka minkälaista uskonnollista asioista, mutta tämä pyhä asia. Tätä ei maailma ymmärrä. Ja kun me tullaan osalliseksi tähän, siinä on määrätty pyhyys, millä tavalla meidän tulee suhtautua siihen. Ja millä tavalla, kun me kuulemme veren äänen, niin ottaa se asia hyvin vakavasti. Miten me siihen suhtaudutaan? Koska meidän koko pelastus on tuossa pyhässä veressä, Jumalan pojan veressä. Ja efesolaiskirje, joka on tämmöinen yleiskirje alkuseurakunnassa, se oli tarkoitettu vähän kaikille luettavaksi. Siihen ehkä joku sanoi, että on tullut vähän myöhemmin tuo Efeson nimi, mutta kaikki tyyni, tämä on semmoinen kirje, joka on kaikille. Ja tässä jakeesta 6 ja 7 täällä ensimmäisessä luvussa. Sen armonsa kirkkauden kiitokseksi, minkä hän on lahjoittanut meille siinä rakastetussa, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. On valtavan kallis hinta, millä meidät on ostettu. Me olemme kalliisti ostetut. Oikeastaan me emme saa syntejä ilmaiseksi anteeksi, vaan me saamme synnit anteeksi lunastuksen tähden. Ja tuo hinta kaikista meidän synneistämme
on tuo välitysmaksu, kauppasumma ja ostohinta Jumalanpojan veljen Kolkatalla joka vuotta. Ja seurakunnassa ja tässäkin illassa, kuinka tärkeää, että tämä veri saa kaikkialle mennä ja vaikuttaa. Täällä hebrealaiskirje 9. luku, mä jälleen palaan tähän. Täällä puhutaan tästä verestä. Ja täällä sanotaan näin, sen 19. No otetaan tuosta jakeesta 20. No joo, otetaan 19. jakeesta. Sillä kun Mooses oli kaikille kansalle julkilukenut kaikki käskyt, niin kuin ne laissa kuuluvat, otti hän vasikkaan ja kauriston veren ynnä vettä. Tämä veri ja vesi on hirveän tärkeä, kun lukee yhdessä, me tullaan kohta siihen. Ja purppura villaa ja isopin ja vihmoin sekä itse kirjan, että kaiken kansan sanoen, tämä on se liiton veri, jonka Jumala on teille säätänyt. Samoin hän verellä vihmoi myös majaan ja kaikki palvelukseen kuuluvat esine. Niin puhdistetaan lain mukaan miltein kaikki verellä ja ilman verenvuodatusta ei tapahdu anteeksi antamista. Ja huomaa, mikä täällä ensiksi tuolla verellä vihmoittiin. Se oli kirja. Ja sen takia on hirveän tärkeää, kun se evankeliumi, tai tänä päivänä on monenlaista evankeliumia liikkeellä, niin me ollaan sen evankeliumin äärellä, jossa on mukana Jeesuksen veri. Ja niin, että tämä kirja on vihmottu. Ja kun tämä kirja on vihmottu sillä verellä, se sanoman kautta se verityös vihmoo meitä ja puhdistaa. Se puhdistaa. Mikään muu ei puhdista syntejä. Tässä sanotaan, että ilman verenvuodatusta ei tapahdu anteeksi antamista. Kun tänä päivänä on semmoistakin ajattelua, ja en tiedä, se on meidän turmentuneessa luonnossa jotenkin semmoinen ajattelu, että kun unohdetaan asiat, niin ei niin olisi anteeksi annettu. Mutta Jumalan valtakunnassa se ei toimi näin. Tarvitaan verenvuodatus. Ja sen takia voi olla joku asia pitkäänkin painaa. Mä muistan, yksi veli soitti tuossa, se oli hirveän vapautuneen kuuluneen siinä, se oli joku puhe. Oli kuunnellut tietenkin minun puheen jonkun siinä ja kiitteli siitä, että oli siinä jonkun sanan sanonut, niin se oli vapauttanut hänet semmoisesta rikkomuksesta, jonka hän oli tehnyt vuosia sitten. Hän oli tehnyt vilumpipeliä kaupassa ja oli myynyt sitten niin kuin sekundaa ja ottanut hyvät rahat pois siitä uskovaisena ja tiennyt, että mitä hän teki. Hän oli tehnyt väärin, mutta hän sai se armon ja se oli vaivannut häntä niin kuin kivikengässä siellä se asia, mikä hänellä oli siellä takana. Mutta huomaa, kaikki tulee vihmoa verellä. Ei voida puhua liikaa verestä. Kaikki tulee. Ajatellaan kokouksessakin, niin me tarvitaan veren voimaa. Laulajat tarvii voimaa. Esirukoilijat tarvii veren voimaa. Saarnaaja tarvii, kaavinkeittäjä. Kaikki tarvii olla. Kuvaaja tarvii veren voimaa, että johdattuu ne asiat ja niin edelleen. Kaikessa me tarvitaan tätä veren voimaa. Ja se on hirveän tärkeää muistaa, että tämä vihmonta veri ja tämä kuvaakin, minkälainen se on. Tänä päivänäkin, kun mietitään joku Jeesuksen ristiinnaulitseminen tai joku uskonnollisissa piireissä tai krusifiksejä, ei ne ole koskaan veri siellä Kristuksen ruumissa. Ne on niin kuin pesty pois se veri siitä. Se on jotenkin unohdettu. Niin tässä veressä tämä valtava voima, niin se on tärkeää muistaa, että tähän vereen sitä ei lähestytä tunteella. Tunne ei pelasta vai usko. Mulla on ollut monesti vaikeita tuntemuksia. Minä olen ollut ihan oikein kurssissa Herran kanssa. Ja minä olen mennyt ihan sivuun jossakin asiassa ja mitä ihanimpia tunteita on. Se ei ole tunnekysymys, vaan uskon kysymys. Ja joskus käy sillä, että jotkukin on kokouksessa ja, tai käy rukouspalvelussa, he eivät tunne mitään. Ja seuraavalla päivänä on tapahtunut täys vallankumous koko elämässä. Toiset taas kokee suurta kokemusta siellä ja kyllä me voidaankin huutaa hallelujaa välillä. Minäkin lauloin hallelujaa, kun tulin tänne ja ylisti Herraa tuossa matkalla. Siinä ei ole mitään väärää, mutta joskus voi olla, että tulee paljon tunteita eikä tapahdu mitään. Ja tätä on yhä enemmän. Tänä päivänä on hirveän paljon tunteita tarjolla, mutta tämä veri tahtoo unohtua. Ja mä tiedän itse sitten, on semmoisia piirejä, kuulee yhä enemmän tänä päivänä, semmoisia sanoja, ettei verilauluja saisi laulaa, että ne peljästyttää ihmisiä.
eräskin nuori uskovainen mulle sanoi, että ei meidän passissa kokouksissa verilauluja laulaa, että uskosta osaattomat peljästyy pois. No siinä käy se kääntöpuoli, ettei ne vapaudukaan myöskään. Ja myös mekin aletaan menneen sitten semmoiselle tielle. Ja minä voin sanoa, että jos se verilaulut nytten kiinnosta, niin sinulle tulee pettymys taivaassa. Siellä nimittäin lauletaan verilaulut. Annapasko minä luen sulle täältä ilmestyskirjasta. Täällä lauletaan verilaulua taivaassa. Ilmestyskirjan 5. luvusta, jakeesta 9. Ja he veisasivat uutta virttä sanoen, sinä olet arvollinen ottamaan kirjan ja avaamaan sen sinetit, sillä sinä olet tullut teurastetuksi. Mä en tiedä, onko kukaan ollut teurastuksessa mukana. Tänä päivänä ihminen on harva ollut edes näkemässä, kun eläintä tapetaan. Minä olen maatilalta ja joskus oli vaikeita tilanteita. Se on verillinen kuva se teurastus, miksi tässä kuvataan tuota, miten Jumalan poika otti meidän synnit vastaan ja tuli teurastetuksi. Ja sitten jatketaan tällä tästä. Ja olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista, kielistä, kansoista ja kansanheimosta ja tehnyt heidät meidän Jumalamme kuningaskunnaksi ja papeiksi. Huomaa, että palvelustyökin, sekin tulee veren kautta. Ja he tulevat hallitsemaan maan päällä. Me vielä hallitse, vaikka sitäkin on erilaiset paavin kirkot ja muut harjoitelleet tässä hyvin verisin seurauksin, mutta me tulemme hallitsemaan sitten eräänä päivänä. Ja minä näin, ja minä kuulin monien enkelien äänen valtaistuja olenteja vanniteen ympärillä, ja heidän lukunsa oli 10 000 × 10 000 ja 1 000 × 1 000. Ja he sanoivat suurella äänellä, karitsa, joka on teurastettu, on arvollinen saamaan, huomattaa, teurastettu tuli tästä, on arvollinen saamaan voiman ja rikkauden ja viisauden ja väkevyyden ja kunnian ja kirkkauden ja ylistyksen. Ja kaikkien luotujen, jotka ovat taivaassa ja maan päällä ja maan alla ja meren päällä ja kaikkien niissä olevain minä kuulin sanovan. Hänelle, joka valtaistimella istuu ja karitsalle ylistys ja kunnia ja kirkkaus, valta ja aina ja iankaikkista. Ja ne 4 olento sanovat aamen ja vanhimmat lankesivat kasvoilleen ja kumartaen rukoili. Ja huomaa tuolla kuvassa tuosta ylistyksestä, tuo valtava ylistys tuolla taivaassa. Me voimme vain täällä maan päällä maistella jotakin siitä ihanuudesta, mikä siellä kirkkaudessa on. Niin siellä keskiössä on teurastettu karitsa. Ja kiitos siitä, että sinä olet ostanut verellesi. Sinun veresi lunasti minut tuolta, mistä minä en itse päässyt. Mihin minä en itse omissa voimissani kysynyt. Että jos ne verilaulut ei kiinnosta, niin taivas on sinulle ystävä pettymys. Mutta minä uskon, että meillä on tänä päivänä koolla sellaisia veliä täällä ja sisaria, joita voi nostaa verilaulut ja kuulla kolkata veressä voimaa. Se on kyllä minun sellainen lempilaulu, me on kuunneltu sitä veljenkin kanssa tuossa maanantaisin. Monesti lauletaan ja se ei kulu se Jeesuksen veri. Ja se on sama anteeksi antamuksen suhteen. Hänellä on runsaasti. Ja ystävä, jos sinä olet vaikka langennut 100 kertaa sama asia, sinä voit palata ja Jeesuksen veressä anoa uutta voimaa. Päivä ja hetki kerrallaan. Täällä tällä lailla sanotaan 1. Johanneksen kirjeen 5. luvussa. Ja sieltä vaan yksi jae täällä. Jae 6. 1 Johannes 5:6. Hän on se, joka on tullut veden ja veren kautta. Jeesus Kristus ei ainoastaan vedessä, vaan vedessä ja veressä. Ja henki on se, joka todistaa, sillä henki on totuus. Minkä takia tuossa korostetaan tuota vettä ja verta, että ne pitää molemmat olla? Mulle jotenkin avautuu siitä kuva, että se ei vaan voi olla ihan tätä teologista kirjanoppineiden vettä, jossa sinä vaan voidaan puhdistella itseämme, vaan siinä täytyy olla se veri. Siinä sanassa täytyy olla veri mukana. Ja siinä tapahtuu tämä, että henki on, joka todistaa, sillä henki on totuus. Siinä tulee siinä Jeesuksen veressä totuus esille. Niin kuin yksi vanha saarnamies sanoi, että
että kun ihmisen syntiä voidaan niin kuin vapauttaa siitä, kun tuodaan ensin se diagnoosi, että julistetaan lakia ja vaikka 10 käskyä, mutta se ei ole mitenkään niin tarkka seula kuin katsoa ristiinnaulittua vapahtajaa ristillä vuodattamassa verta meidän syntien vuoksi. Ja me alamme ymmärtää, kuin suuren rakkauden Jumala osoitti ja kuin kova se tuomio on synnistä. Kuin Jumala näkee vakavasti synnin, mutta kuin suuren armo hän antaa, kun kääntyy. Niin kuin täällä yksi veli koristi tuossa ja oli saanut kokea Jumalan armoa. Ja täällä eräs syy sitten Jobin kirjasta luen tuosta verestä ja uhrista, ensimmäisestä luvusta, pari katkelmaa. Täällä nimittäin kerrotaan ja kuvataan, miksi meiltä pyritään riistämään tuo veri. Miksi se veren evankeliumi halutaan viedä pois? Koska veressä on turva. Luetaanpa täältä ensin jakeesta 4 ja 5 Jobin kirjaa. Tämäkin muuten tuo Jobin kirja ennen kuin luetaan, pitää vaan rohkaisuksi sanoa, että meillä on tänä päivänä hirveä vaikeita aikoja uskovaisia. Tänäänkin oli ihan luohduton tilanne, yksi sisar otti yhteyttä ja sille oli käynyt todella ikävästi, hän oli lapsensa menettänyt ja mies ja aviokriisi siinä ja kaikkia. Yksinään hän luki Raamattua ja etsi sieltä lohdutusta. Jobin kirja on semmoinen, joka antaa tälle meidän kärsimykselle myös sitten, niin me tullaan Kristuksessa osalliseksi, antaa ymmärrystä. Mutta joo, minä luen tästä. Jakeet 4 ja 5. Jobi on täällä. Hänen pojillaansa oli tapana laittaa pitoja. Kullakin oli pidot taloissaan vuoropäivinänsä. He lähettivät silloin sanaan ja kutsuvat kolme sisartansa syömään ja juomaan kanssansa. Mutta kun pitopäivät olivat kiertonsa kiertäneet, lähetti Job sanan ja pyhitti heidät. Hän nousi varhain aamulla ja uhrasi polttouhreja yhtä monta kuin heitä oli. Silloin Job ajatteli, ehkä poikani ovat tehneet syntiä sydämessään luopuneet Jumalasta. Näin Job aina teki. Jobi ikään kuin vihmui sitä verta niihin lapsiinsa siinä se vanhan testamentin toimituksen omaisesti tällä uhurilla tuomalla. Aina tämä uhuria vei ne rukouksessa ne läheiset sinne. No tämä oli se näkyvä maailma. Nytkö siirrytään ja katsotaan mitä sillä hengellisellä puolella näkyy. Niin tästäkö mennään pari aita eteenpäin. Jakeet 9 ja 10. Niin täällä on sielujemme vihollinen itse äänessä ja kertoo, miten tuo uhri vaikutti Jobin perheessä. Saatana vastasi Herralle ja sanoi, suottako Job pelkää Jumalaa. Olethan itse kaikilta puolilta suojanut hänet, hänen talonsa ja kaiken mitä hänellä on. Olet siunannut hänen kättensä työn ja hänen karjalaumansa ovat levinneet ympäri maata. Ja minkä takia? Sen uhrin takia. Siellä oli Jeesuksen veren suoja, Karitsan veren suoja siellä kaikessa siinä. Ja sen takia tämä veri yritetään meitä viedä pois ja tulee tämmöinen uskonto, jossa ei ole enää verta sen takia, kun se mikä ei ole veren alla, se on saatanalle helppo saamista. Mutta tässä taivaallisissa saatana itse sanoi Jumalalle, että en pääse koskemaan tuohon, koska veri on siinä alla ja peittää. Muurina sen koko Jobin perhekunnan, ja se oli todella siunattu. Sanotaan, että hän oli yksi rikkaimmista idän miehistä siellä. Ja tämä mies oli kaikista idän miehistä mahtavin, itse asiassa sanotaan tuossa. Niin se oli se uhri, se siunaus. Ja tämä ei tarkoita niin, että meillä talousutia ensimmäisenä menestyy, ruvetaan Jeesuksen verestä puhumaan, saattaa käydä ihan päinvastoin. Koska Fredrik Wieslöfkin sanoi, että joka pakenee kärsimystä, pakenee Jumalan siunausta. Hyvin usein Jumalan siunaus näyttäytyy kirouksena luonnolliselle silmille. Ja sitten vielä pari ajatusta, mä palaan tuonne ilmestyskirjaan, jossa tuo veri näkyy jälleen täällä näkymättömässä. Jatketaan tätä meidän vastustajamme kuvaa siinä, mikä siellä meille kerrotaan ja se voitto, mitä tapahtuu taivaallisissa. Se ei suinkaan tapahdu sillä, että me rupeamme jotakin manaamaan tai teemme jotakin taikatemppuja tai niitä on tänä päivänä nimittäin hirviänä tämmöistä manaamista, kaikenlaista New Age-okkultismia ja erilaisia spiritistisiä istuntoja, joissa yritetään henkiä sitoa ja niin edelleen.
jopa kristillisiin piireihin tunkeutuu. Mutta täällä ilmestyskirja 12 ja siellä jae 11 kertoo tämän todellisuuden. Jae 11, ilmestyskirja 12. Ja he ovat voittaneet hänet, puhutaan paholaisesta, karitsan veren kautta ja todistuksia sanan kautta, eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan ovat olleet alttiin kuolemaan asti. Monesti sieltä märttyyrien veren kautta sanotaan, että se on siemen herätykselle. En tiedä, onko Päivirasainen tämmöinen yksi märttyyri tai muita. Tänään meidän yhteiskunnassa, jos monessa seurakunnassa tiedän, on semmoisia märttyyreitä, on veljet kärsineet, kun ovat pitäneet totuuden sanaa yllä. Mutta sittenkin, tässä se voima kuvataan, niin he ovat voittaneet hänen karitsan veren kautta. Ei ole mitään muuta voittoa kuin Jeesuksen veren kautta. Tuohon vedoten, tuohon uskoen, tuota julistaen ja tuossa nimessä rukoillen, että se veri puhdistaa kaikesta. Ja siksi se halutaan pois. Ja ajatelkaapa, tänään on 6.2.2020. Mistä tuo lasketaan? Sitä ei lasketa Kristuksen syntymäjuhlasta, joka on joulu, vaan 8 päivää eteenpäin uudesta vuodesta. Minä en nyt rupia siitä kilvottelemaan ja väittelemään, oliko se Jeesuksen syntymä nyt syksyllä vai keväällä vai talvella, se on toissijaista. Mutta jos ajateltaisiin, että se olisi jouluna, niin miksi meidän vuosi ei ala joulusta, vaan se alkaa uudesta vuodesta, niin siinä on 8 päivää väliä. Mitä tapahtui 8-päiväiselle Kristusvauvalle, joka tuli tähän maailmaan? Hän vuodatti ensimmäisen kerran verta. Kun sinä katsot ensi kerralla päivämäärää, muista, että tuo päivämäärä juoksee siitä hetkestä, kun Kristuksen Jumalan poika Kristus vuodatti Jeesus sen ensimmäisen pisaran verta, kun hänet ympäri leikattiin 8. päivänä. Ja tästä verenvuodatuksesta on tämmöinen erikoinen täällä vanhassa testamentissa. Mä otan täällä toisesta Mooseksen kirjasta ja sieltä 4. luvusta. Ja jakeesta 24 ja 26, siitä eteenpäin. Toinen Mooses 4 ja 24. Täällä on erikoinen tapahtuma. Täällä ei aina tästä aika monta selitystä, miksi tämä tapahtuu, mutta sitä ei tarvitse niin miettiä, vaan mitä tässä tapahtuu. Ja matkan varrella yöpaikassa tapahtui, että Herra kävi hänen, eli Mooseksen, kimppuunsa ja tahtoi surmata. Aivan yhtäkkiä tapahtui, että Herra käy Mooseksenkin. Silloin Sippora otti terävän kiven ja leikkasi pois poikansa esinahan, kosketti sillä Moosesta alhaalta ja sanoi, sinä olet minun verihylkäni. Niin hän jätti hänet rauhaan. Silloin Sippora sanoi, verihylkä ympärileikkauksen kautta. Verihylkä. Kuningasjakokäännöksessä sanotaan Blaadi Haspert, verinen mies. Mutta tämä, jo Mooseksessa me näemme tämmöisen kuvan verta vuotavasta armosta. Se veren vuodatus lakkasi tuossakin sen tuomioon. Ja jos meilläkin on semmoinen, että joku asia ja muu siinä, niin tästä tulee aina vapautus. Alkuseurakunnassa nimittäin oli semmoinen yksi harhaliike, joka ajattelu on meillekin pesiytynyt. Ja se oli semmoinen harhaliike, joka montanolaisuus. Ja se kielti langenneen uudistumisen. Ja tämä on paljolti samanlainen harha sitten, kun kerran pelastettu ja aina pelastettu oppi, joiden yhteinen hedelmä on se, ettei muutos ole mahdollista eikä sitä tarvitse etsiä. Minä koen tuossa joitakin aikoja semmoisen, kun minä tarvitsin Jeesuksen verta ja kipeästi. Minä lankesin nettipornoon. Ja se oli hirviä paikka. Minä koen sen hirmuisen tuomion. Te tiedättekö täällä esikuvana ja saarnalla, miltä se tuntuu, kun sä teet synnin ja niin raskaasti sä koet sen siinä, niin Jeesuksen veri riitti. Ja minä tulin huomaamaan, että meillä on armahtava Herra ja kiitos Jumalalle, minulla on armahtava vaimo, jotka molemmat antoivat anteeksi. Tämä anteeksi antamus, että me saamme tunnustaa syntyneen hylkyyden ja tunnustaa, niin me saamme anteeksi antaa. Tänä päivänä on hirviänä riitoja, minä tiedän, veliä ja sisariakin kuulen, niillä on riitoja. Jopa kaapikupista on kuullut, että on tullut riita. On monenlaista syytä ja vänkäämistä, niin tämä anteeksi antamus, tämä korjaisi niin monta avioeroakin.
ja niin monta epäonnistumista, niin Jeesuksen veri se pesee ja saa palata siinä. Mutta saa kokea todella, kun sä oot uskossa, jos sä lankeat, niin sinä tiedät sen syntissä. Jeesus tietää, sinä tiedät, vaikka meistä ei kukaan ulkopuolinen tiedä. Ja saa armoa. Mä luen tänne loppuun 3. Mooseksen kirjasta, kun ollaan täällä Vanhan testamentin puolella. Täällä on semmoinen erikoinen paikka talon puhdistamisessa. Ja tuo talo on tietenkin kuva meistä, kristityistä. 3. Mooses 14. Ja täältä minä otan joitakin jakeita. Otan tuosta jakeesta 36. Täällä on pitallisen talon puhdistus. Ja täällä ensin sanotaan tällä lailla, jakeesta 36-38. Ja pappi käskeköön tyhjentää talon, ennen kuin menee tarkastamaan tarttumaa, ettei kaikki, mitä talossa on, tulisi saastaiseksi. Sitten pappi menkö tarkastamaan taloa, ja hän tarkastaessaan tarttumaa näkee tartunnan paikassa talon seinissä vihertävää tai punertavia syvennyksiä, jotka näyttävät muuta seinää matalimmalta, menkö pappi talosta ulos talon ovelle ja sulkeekoon talon 7 päiväksi. Mä muistan, eräs sisar teki tutkimustyötä. Hän teki tämmöisistä hometaloista ja hän halusi laittaa tuosta tuon jakeen tähän tämmöisen tohtoriväitöskirjan tai tämmöisen päättötyön kanteen, niin siellä hänen valavojansa oli hirveän vasta ystävän raamatun jaetta laittaa. Hän laittoi se siitä huolimatta. Mä ruvasin tätä tutkia, niin täällä on ihmeellinen tämä talo, täällä kuvataan tämä spitaalin synniksi. Ja tämä niin synti kuvaa spitaalia, tämä talo kuvaa, niin kun ajatellaan Kristusta, joskus se voi kuvata koko seurakuntaakin. Seurakuntiakin tänä päivänä kirkkorakennuksia homehtuu paljon ja se johtuu siitä, että vesi ei mene ulos ja ilma ei liiku. Elikkä evankeliumi ei kulje ulos siellä talosta. Eikä pyhä henki liiky, niin tämä hometalo, niin se ennen pitkää tuhoutuu, jos sille ei tehdä mitään. Synti on samanlainen kuoleman sairaus, jos sinne pääsee Jeesuksen veren alle, niin se tuhoaa. Ja siinä on semmoistakin tässä synnissä, niin kuin toiset on semmoisia, että heillä on tekosyntejä ja toiset on siivosyntisiä. Ei sillä niin hirveänä ole merkitystä, jos Jeesus puuttuu, niin loppu tulee maa sama. Jaakaikkinen kadotus. Ajatelkaa helvettiä. Mä en halua nyt helvetillä pelotella ja sillä lailla tuoda, mutta mä oon järkytty tuossa, kuuntelin yhtä saarnaa, joka oli oikein helvetti pitoinen niin, ja herättelevä puhe, siinä tuli armo kirkkaasti, niin mulla on se järkytys siitä, että helvetistä puuttuu yksi asia. Siellä ei ovia pois. Sieltä ei koskaan pääse pois. Mutta ei taivaassakaan. Sinä enää taivaasta voit pelastaa sitä, että puhua evankeliumia sille kadotetulle naapurillesi. Tässä on tämä aika, mikä meillä nyt on. Toisilla meillä on tiimalasissa vähän enempi ja toisilla vähän vähempi. Me emme tiedä paljonko sitä armoa kenelläkin on. Mutta tässä näistä hometaloista, niin jatketaanpa sitten tuosta pari jaetta. Sen kohta tuut tähän, mitä minä tämän avaan tästä vielä oppi. Sen tähden 45 jakeesta, se talo revittäköön. Sekä sen kivet että puuaineet ja kaikki se savia vietäköön ne ulos kaupungista saastaiseen paikkaan. Ja se, joka on käynyt talossa siinä aikana, jona sen oli oltava suljettuna, olkoon saastainen iltaan asti. Ja se, joka siinä talossa on maannut, peskö vaatteensa ja joka siinä talossa on syönyt, peskö vaatteensa. Mutta jos pappi menee sisälle ja tarkastaa, se huomaa, no joo, pysäyttää tuohon jakeeseen, niin tässä kuvataan tämä saastainen talo, niin sieltä pitää kaikki heittää sitä pois. Kun sinä tulet uskoon Jeesukseen, niin jätä kaikki vanhat vaatteensa. Mä muistan yhdellä kummipojalla sitten, niin sillä on perheestä löyty homesieni. Se kaikki se talo, mitä oli, kaikki ne vaatteet, sohva, tyynyt, kaikki esineet, kaikki mitä siellä oli, piti kaikki hävittää. Se oli levennyt se bakteeri sinne sisään. Samalla lailla se synnin turmeleva maailma, vaikka se maailma joskus näyttää hyvältä, niin se pitää jättää kaikki sinne taakse. Kaikki se, jossa on tätä synnin aiheuttamaa sairautta. Ja mikä siinäkin oli siunaus sitten sillä kummipojan talolla, niin
ne tuota niin purki sen vanha sitten ja laittuva uudelleen. Ja se on paljon parempi. Niillä on aika hieno talo siinä. Ja tässä kuvataan tää lopussa, tää uusi talo. Ja täällä on erikoinen aineosa, jolla tämä puhdistetaan. Mä otan tuosta jakeesta 48. Mutta jos pappi menee sisälle ja tarkastaessa huomaa, ettei tarttumaa ole levinnyt talossa, sen jälkeen kun talo on levinnyt, sen jälkeen kun tarttuma ei ole levinnyt talossa, sen jälkeen kun talo on savetettu, niin julistakoon pappi talon puhtaaksi, sillä tarttuma huomaa, julistuksella tulee se puhtaus. Sinut julistetaan vanhurskaaksi. Se on syyttämättä jättämispäätös. Eräs veli oli tuossa oikeudessa ja hän ruvettiin syyttämään sitten väärin perustein. Ja se oli valtava vapautuksen hetki, kun tuomari löi sieltä pöytää ja siinä oli paperi ja siinä oli syyttö. Ja hänelle oli niin ilo siitä, että hänet on julistettu syyttömäksi. Se on pyyhitty pois se kaikki, mikä oli hänelle, se ukaasit siinä. Ja hän oli niin masentunut ja rukoili siinä ja ahdistunut siitä syytöksestä, niin se pyyhittiin pois. Meidän kohdalla voi olla, että me olemme ihan oikein syyllisiä, mutta Jeesuksen veren kautta me saamme anteeksi. Me saamme uuden alun, me saamme armoa. Ja tässä sanotaan tällä lailla tässä lopussa. Sitten kun mennään eteenpäin, sen jälkeen kun on julistettu tämä vanhurskautus, synti anteeksi antoi. Ja hän ottakoon talon puhdistamiseksi kaksi lintua, seetripuuta, helakan punaista lankaa ja isoppi korre. Ja teurastakoon toisen linnun saviastian päällä, jossa on raikasta vettä. Tässä on vettä ja siihen teurastetaan, siihen menee verta. Verta ja vettä tuosta linnusta. Ja ottakoon seetripuu, isoppi korre, helakapunaisen langan ja elävän linnun. Kastakoon ne teurastetun linnun vereen ja raikkaaseen veteen. Ja pirskottakoon sitä taloon 7 kertaa. Näin hän puhdistakoon talon linnun verellä ja raikkaalla vedellä, elävällä linnulla, seetripuulla, isoppi korrella ja helakapunaisella langalla. Ja sitten ystävä, tämä viimeinen asia. Ajattele, yksi lintu kuoli. Mitä tuolle toiselle linnulle tehdä? Me tiedämme, mikä lintu kuoli. Kuka kuoli minun syntien takia, sinun syntien takia? Jeesus ristillä. Vuodatti verensä niin kuin tuo syytön lintu tuossa. Niin sitten sanotaan tässä lopussa. Ja sitten hän päästäkö elävän linnun lentämään ulkopuolelle kaupunkia kedolle. Kun hän näin on toimittanut talolle sovituksen. On se puhdas. Toinen lintu sai lentää vapauteen ja toinen vuodatti verensä. Jeesus kuoli meidän tähtemme, että me saamme olla vapaita. Aamen. Aamen.